Moi. Venäjällä vietettiin voitonpäivää ja tietysti Suomen rauhanpuolustajat vietti täällä Suomessa voitonpäivää. Venäjän johdon puheet voitonpäivänä siitä, miten Venäjän kimppuun on hyökätty, vaikka Venäjä on itse hyökännyt Ukrainan kimppuun, ne on aivan poskettomia. Mutta pitää toivoa, että Venäjän johto, siis sekä Putin että vielä hullumpia puhuvat lähipiiriläiset, tietävät valehtelevansa. Koska se toinen vaihtoehto, että ne itse uskoisivat näihin typeriin puheisiinsa ja salaliittoteorioihinsa, niin se olisi kyllä ilmeisesti vielä vaarallisempi vaihtoehto. Hallitusneuvottelut jatkuu Säätytalossa ja nyt Petteri Orpon maltillinen asiallinen johtamistyyli on päässyt oikeuksiinsa, eli Petteri hienosti vie neuvotteluja eteenpäin. Tällä en tarkoita sitä, etteikö vielä totta kai tule vaikeita paikkoja ja kiistoja, kun neuvottelut etenevät. Siellä neuvotteluissa on ollut esillä sote. Pitää taas kerran, miljoonannen kerran BenTV:ssä puhua sotesta. Nimittäin Suomen sosiaali- ja terveyspalvelut ovat vielä paljon suuremmassa kriisissä, vielä paljon pahemmassa kriisissä kuin mitä aikaisemmin kukaan on voinut kuvitella. Tämä on tilanne Marinin vasemmistohallituksen jäljiltä, vaikka en väitä, että nämä ongelmat olisivat syntyneet vasta viimeisen 4 vuoden aikana. Mutta mitä on Marinin hallitus tehnyt näiden ongelmien lieventämiseksi? Joo, se kehuu tehneensä sote-uudistuksen, se kehuu tehneensä hoitajamitoituksen, se kehuu tehneensä hoitotakuun. Mutta mitä näistä laeista on apua, jos ei nämä hommat käytännössä kuitenkaan toimi? Sivumennen sanoen, kun ei ole hoitajia, ja jos nyt sitten sen vuoksi lykättäisiin vaikka hoitajamitoituksen täytäntöönpanoa, niin onko se päätösperäinen säästö, kun siis jouduttaisiin lykkäämään sen vuoksi, ettei sitä käytännössä pysty toteuttamaan? Lastemme planeetta pitää pelastaa! Aikaisemmin vielä muutama kuukausi sitten yhdessä arvioitiin muun muassa noissa vaalien vaalikeskusteluissa, että sote-menot kasvavat vuodessa runsaalla 1 miljardilla eurolla. Nyt Petteri Orpo totesi Säätytalossa, että tämä kasvuvauhti on suurempi. Tästä laskelmasta puuttuu yli 1 miljardi euroa. No, häntä on tästä arvosteltu, koska on totta, että maaliskuussa VM-papereissa tämä kasvutahti oli kovempi. Ja sekin on totta, että tätä noin 1 miljardin kasvuvauhtia ja puuttuvaa 1 miljardia toivat kyllä aikaisemmin esiin muun muassa Sari Essayah ja muun muassa Lasse Lehtonen HUSista. Mutta kun Petteriä nyt on arvosteltu, niin mitä hallitus sanoi silloin, kun Essayah, Lehtonen ja monet muut sanoivat, että sieltä puuttuu 1 miljardi? Mitä sanoi Sanna Marin? Missä on Sanna Marinin 1 miljardi? Mitä sanoi valtiovarainministeri Annika Saarikko silloin, siis ennen vaaleja? Ja mitä sanovat ne, jotka nyt tuolla Twitterissä Petterille irvii, kuten Matias Mäkynen ja Maria Ohisalo, sanoivatko he silloin, että hei, kyllä se tarve on 1 miljardin suurempi? Jos te löydätte tämmöisiä Marinin, Saarikon, Matias Mäkysen, Maria Ohisalon ja muiden kommentteja keväältä, jossa he sanovat, että Sari Essayah ja kumppanit on oikeassa, kyllä sieltä puuttuu 1 miljardi. Jos te tämmöisiä löydätte, niin lähettäkää mulle tänne eduskuntaan. Minä tiedän, että niitä ei löydy, koska kun kokoomus esimerkiksi esitti ponsia, että tämä rako pitää hallituksen kuroa umpeen, niin nämä ponnet äänestettiin eduskunnassa nurin. Ja jos olisi niin, että nämä tahot, siis hallitustahot, tiesivät 1 miljardin puuttumisesta, niin voi kysyä, että no mitä ne sitten teki sen vajeen paikkaamiseksi. Eilisessä Ylen A-talkissa oli 4 soten huippuasiantuntijaa, myös edellä mainittu Lasse Lehtonen, ja he kaikki olivat sitä mieltä, että pelkkä rahan lisälaittaminen sote-palveluihin ei ole oikea ratkaisu, vaan tarvitaan myös
rakenteiden ja toimintojen kehittämistä. Tämän voi lukea joka päivä myös lehdistä, kun eri asiantuntijatahot ehdottavat toimintojen järkeistämistä. Viimeksi Sitra esimerkiksi esitti, että tiedon paremmalla hallitsemisella, hallinnalla ja käytöllä voitaisiin saavuttaa satojen miljoonien eurojen säästöt nykymenoihin verrattuna ilman, että palvelutaso lainkaan heikkenee. Hallitusneuvotteluissa puhutaan luonnollisesti myös työllisyydestä, siitä, miten voidaan työllisyyttä edistää ja parantaa. Meillähän on nyt iso ongelma siinä, että meillä on valtava määrä avoimia työpaikkoja, meillä on valtava määrä työttömiä ja nämä eivät kohtaa. Tämä asia taas oli esillä keskiviikon A-studiossa. Tässä kohtaanto-ongelmassa on monia asioita. On alueellinen ongelma, ihmiset asuvat eri puolilla kuin missä heille sopivat työt ovat tarjolla. On koulutukseen liittyvä ongelma, ei ole oikeanlaista koulutusta. Kuten sanotaan, kansakoulu alla ja toppatakki päällä, se ei riitä. On tietysti monasti myös näiden työttömien työnhakijoiden terveydentilaan liittyviä ongelmia. Myös työn välityspalveluita pitää parantaa. Mutta yksi ongelma ovat nämä kannustinloukut, eli se, että työnteko ei aina kannata. Tässä keskiviikon A-studiossa kysyttiin työ- ja elinkeinoministeriön asianomaiselta korkeimmalta virkamieheltä, eli Elina Pylkkäseltä, että mitä voitaisiin tehdä, mikä on ongelma, ettei kohdata. Ja hän vastasi sanatarkasti seuraavaa. No, varmaan kohtaanto-ongelma tarkoittaa sitä, että välttämättä se työsuhde ei tarjoa täyttä toimeentuloa. Siis se tarjolla oleva työsuhde, työpaikka ei tarjoa täyttä toimeentuloa. Tämä on käsittämätön asia. Tarkoittaako Elina Pylkkänen ja muut, jotka näin sanovat sitä, että työttömälle sosiaaliturva tarjoaa täyden toimeentulon, mutta jos ihminen ottaa työn vastaan, jossa maksetaan lakien ja TESien mukaista palkkaa, niin se ei tarjoa täyttä toimeentuloa. Voiko asia olla näin? Jos se on näin, niin sehän on mielettömän demoralisoivaa. Olemalla kotona sosiaaliturvalla sä tulet toimeen, mutta jos sä meet töihin, sä et tule toimeen. Sen jälkeen Pylkkänen vielä jatkoi. Tai sitten se on niin kuin tällainen määräaikainen, osa-aikainen tai vuokratyötä. No mikä se ongelma siinä on? Eikö myös osa-aikaisen, määräaikaisen tai vuokratyön, en ymmärrä mikä siinä on ongelma, pitäisi tarjota parempi toimeentulo kuin sosiaaliturvan. Siis nämä täydennettynä tarvittaessa sosiaaliturvalla. Sanon suoraan, että jos ei tätä ongelmaa olla valmiita korjaamaan, jos ei tätä kissaa nosteta pöydälle tuolla Säätytalossa, niin ei me koskaan päästä tästä isosta kohtaanto-ongelmasta eroon. Ei muuta. Moikka!